No niin, ja oikein hyvää päivää kaikissa on sulla täällä tänään. Nyt tällä kertaa jatketaan Bioshock Infiniten läpipeluta, ja tosiaan viime kerralla niin, tultiin tänne, täältä, tuolta tultiin alas tänne takas. Monta kauankaan sittenhän me mentiin tänne alas, ja tuolla ollaan seikkailtu, ja nyt tuolla on kolmas eri maailmassa oltu, ja nyt tänne, ja mitä tuossa on. Nowhere to hide. Nowhere. Juu. En tiedä, oliko ihan sama kohta, kun tää tallennus alkoi tuota alhaalta, piti tänne tulee sitten täältä, jotka... Tää itse pelailu, mutta... Eiköhän jatketa... eteenpäin. Kauankohan tää itse pelailu kestää vielä? No mitä? Comstock? Yeah, I think so. Then why lock me up? I'm guessing you didn't want to be groomed. Maybe he had something in... Hyvä näkö tää juoksuttu, kun mä täysin vasta tän nyt. Thought they'd stay on top forever. Ha! Look at him now! For the struggle! Mä muistan nää... Mä oikeesti muistan nää, että tää niinku lyö... Tästä se varmaan näkee. Ootapas. Miil. Aa, onko se V-kirjain? No joo. Mit? Joo. Heti ensimmäisenä me tuoltiin. Siis hienosti menee. What? Wanna hold on to this? Here you go. Missä me ollaan? Miks tää... Mehän tultiin tuolta. Nyt ne mukaan on suoriltu ne tyypit. Nää tallennuksista jo oikeesti joskus aika 5/5. Yeah, paljon tää vaatii. It's locked. Give me a second. No minä annan sulle 2 sekuntia. 1, 2. No niin. Got it. Käyttää. Massia. Fire ammo. Mikä tää on sitten? En tiedä, mutta mieluummin ehkä jotain... No en tiedä, pitäisiköhän tää ottaa. Tätä vois testata. En tiedä yhtään mitä tekee, mutta... Jaa. Okei. En kyllä tästä ehkä tykkää niin paljon. Tää ehkä maistuu enemmän. Juu. Karvinen. En mä tiedä. No vaikka tää. Hei Voxupoon. Kullas, kuka tää on? Preston F. Dunes, vaikka tää. Mr. Comstock, when we next meet, it won't be to parley. See, I went out to that hall of heroes to scalp your false shepherd for you. Oppas se ovi. Turns out though, DeWitt speaks Sioux. He helped me to swap words with this crippled child I've been, looking after. Now after hearing how the kid has fared in your city, I'm thinking when we take your pal, I'll let him hold the knife. No annappa, annappa. I'll try to keep you
sucked. Mitä me tänne tultiin just täällä? Ai niin, meillä on näitäkin. No näitä musta no ollenkaan. Mikä? Joo, vois tätä ehkä. Niin, ui, siellä on mättö. What? Wow! Eihän mä gännissä muuta mitään. Ei, mikä täs? Kyllä me täältä ainakin jotain löytyy vähän ammusta ja ei hirveesti muuta. Mä niitä sivutehtäviä tässä ei hirveesti ymmärrä, mutta en mä nyt... Laitetaanpa tuo valmiiksi. Okay. Ei kai tää olla se mitä mä luulen. Äkkiä kilpi. Annapa sitä healttiin. Jes. Ui, just kun mä saan. Semmosta. Semmosta tällä kertaa. Mä kyllä käyn tähän kahto. Näitä on niin paljon, niin mä haluais... Tämmösiä. Mä haluan ehkä voimia näihin juttuihin enemmän käyttää rahaa. Tuo onkin ihan kätevällä nyt tän on ilman ohjausta. Jaa. Kiitos. Musta on... No anna. Tulkaa vaan tänne. Hihi. Hazard save. Kiitos tästä. Joo, vähän suojaa.
sieltä vielä joku. Kiitos, en mä haluu tehdä asiassa, mutta... Mikä volliko on? Tosta nyt ei ollu hirveesti hyötyä. Mitä se tuolla tekee? Tuhoudu. Juhu. Mistä mä saisin aseita? Tuo on silleen kätevä, kun tuo antaa kaikkea lockpickia ja ihan kätevä, jos en oo sanonut tota aikaisemmin. No minä etin aseita. Rautu. Ei tätä. No esiin tämä vaikka. Tää Wurstkuni mä inhoon kyllä myös sitten. Ei tykkää. Avaapas tuo. Jaa, täällä joku seuraa taas luku coveria. Jep. Mitä vittu? Niin tuuks sä esillä? Tuuks tehdä tämmösen teko? Sitten täällä ladataan. Noni. There you go. Me ei myös pääse tänne. Ja you're not going anywhere. Huh?
Huhhuh. Yeah, coins in the country. These lock when we pass through. We won't be able to return. Me käydään muuten täällä. Did you take a look at this lock? Niin, katso sitä. Katsotaan nyt kaikki. Mitäs täällä löytyy? Kiitos. Tää muulla on Voxphone kunnallaan. Katsotaan, onko se linnin lutisee. What Comstock failed to understand is that our contraption is a window not into prophecy, but probability. But his money means a Lutece field could become the Lutece tear, a window between worlds. A window through which you and I might finally be together. Joo, kun ollaan saman tien heti perään toinen Voxphone. Niin tää. Optional limited power. Sally! En jaksa. Mitä? No mitä? No en jaksa. En halua tutkia. Tää on joku lisää tehtävä juttu. Ja menee sitten aika. Juu, hyvä. Hyvä, hyvä. Mennään nyt tänne. Hyvin täällä on kombatti. Mitä? Kannat yysin kombat. Ei täällä oo ketään. Jaa, on sittenkin. No missä ne on? Vähän kilpeä meille. Hyvän aikaa, että me... Se viimeinen jätkä, mutta... Nyt mennään uusi Turnfield, vai mikä tää? No niin, nyt ollaan tämmössä, mikä elevator. What is this place? Comstock House, eikö me ollossa? Aa. Can you open this? It's a simple dual dial lock. My book said most fools keep the combination no more than 20 feet away. Comstock, katsotaanko se täällä. Niin, me mennään Comstockin taloon tosiaan. Hallo. Mitä me pitäis tässä tehdä? This might be it. Ah. Why are you so keen on lock picking and code breaking? You put a person in a cage, they develop an interest in such. Rupetaan tonne ylös torniin sitten. 0451.
Jaa, kato terve! Pystytä aikaa. Tuo tyytti lahokkaan. Niin mitä se kurkkii, kun se skannaa. Tuo on hauska tuo patsa. Tyytti. Huu, ei kuumta yhtään. Elizabeth. 0451, oliko se joku semmonen? Elizabeth, you promise me. I will stop him. No. That is an oath you cannot keep. But promise me that if it comes to it, you will not let him take me back. It won't come to that. All right. Onkohan tällä ihan turvallista mennä? En kai lintu kuumata. Liveria, kyllä tietenkin. Downtown Emporia. Ai euforia. Joo, mihinkään kohtaan tää jakso lopettais. Enpä tiiä. Dyn. Tää on vaikka ekstra pitkä jakso tästä muutetta. Go to comms to cows. Juu, tota... Me lopetellaan tähän kohtaan, koska... Tuolla paljon noita juttelee, porttijuttuja, mutta ensiksi voi olla, että trofee, ui, voi olla pitkä. Että, kato, tuollakin on Krankin kanssa. Että, suuran taistelu ensi jaksossa. Koitetaan päästä Comstockin taloon, täällä on täys kaos täällä ylhäällä, vai mentiks me nyt ylöspäin, joo. Että muistakaa tykätä, jos piditte kommentoikaa sosiaalisia ja tilatkaa ne tapahtuu, mutta ensimmäisenä ja seuraavan kerran lisää ja Bioshock Infinite läpi peluta. En tiedä, aletaanko me ollaan aika loppupuolella. Ehkä. Ei tiedä yhtään, mutta se on morjesta, moi!